Swarmia. Okay. Me ei ole vedetty Sagarikaa vielä tällä kanavalla. Tohon ruumaa. Tää ei näytä Sagarikalta. No ihan sama. Tää on... Mitä me ajateltiin? Miksi me tehtiin näin vaan? Hyi, mikä tää on green? Kato tätä! Hyi, okei. Tää kuitenkin nyt vähän. Me siis ei mitenkään päästy meidän Ocean Crystal mappiin, ja meidän on pakko vetää Sagarikaa. Menetään siis Varm. Mä synnyin sisään. Ai niin, me synnytään täältä. Me siis yritetään vain selvitä. Ai niin, täällä ei mitään avaimia, jota etsii. Siis täällähän siis on niin kiva olla sen Pigien kanssa. Niin. Tässä voi vaan taisi tyyli olla ja sit ne vaan syntyy. Niin, mutta se olisi tylsää videolla. No niin. Se on vaan kiva, kun niitä tulee. Okei, mä otan tänne pois hetkeksi, koska mä en halua kuolla. Mitä täällä oli? Engine room. Okei, kiva. Eli... Piggy, eli yksi niistä on herännyt. Mennään kattoo. Se on eka normi. Niin. Mitä se Mistä syntyy? se syntyy? Tuolta ylhäältä varmaan hyvin. Se tuleehan just. Joo, mä näen kun se liikkuu tänne, nyt se tulee. Normi Viki! OMG. Voidaan olla ihan missä vaan. Niin, tää on ihan easy. No niin, meitä pitäisi olla yhdessä huoneessa. Mä oon vessoissa. Ainoa hieno asia tässä, mä pistän tavallaan nämä vessat. Sillä nämä vessat näyttää hienommalta tässä, kun siinä oikeassa näytti. Koska tässä on oikeat ovet. No milloin se toinen syntyy? Minuutin välein. Missä sä oot? Mä oon täällä ylhäällä. Onko toi sun mielestä hienoa? Tää tulee sullua. Jostain syystä. Tää on niin outo tää Piggy. Apua tääkin hyppii. Ollut. Ja onko sä alhaalla? Mä tuun alas. Apua sieltä tulee toinen. Ei! Joo. Tuleeko jo toka Piggy? Tyyliin. Tän mä kuulin jotain. No sit on Mä jo. kuulin jonkun dogin tyyliin. Niin, mutta ei se voi olla toki. Miksi me ei lisätty tänne Grandmotheria ja Mr. P:tä? Niinpä. Pitäisikö lisätä jalkaa? Lisätään ne johonkin avoimeen kannelle, vaikka torture-apua. Mutta aloitetaan uusi, jos me lisätään Grandmother. Lisätään kaikki ne siihen kannelle ja sit vaan poistaa ne lopuksi. Joo, koska me Ja vedetään tää Sentinels. voidaan joskus vetää täältä piilosta. Tähän ne ylös. Joo. Pistän tänne. Piggy syntyy tosta. Ei pistä näitä fokseja. Ei pistää niitä, jotka ei osaa liikkua. Pistetään Doggy silti. Sentinel. Jos Sentinel muutetaan, ne osaa. Joo. Ai niin. Pitääks friend? Ei. Siinä me kuollaan. Niin. No niin, tällä jos klyytä, mutta ei me oteta sitä, se on nuubi. Niin se ei sauta. Se vaan bukaa. Joo, oota. Onko siinä kaikki? Willow. Willow enemmän. Siitä tulee ihan hirveä musiikki. Niin, mutta se ei välttämättä ehkä aina meidän päässä. No joo. Okei, nyt tulee jännät. Ei. Ne tulee heti. Onko se 2 syntymäpaikkaa tulee vierekkäin? Willow kuuluu nyt jo. Apua. Miksi me Sagan, niin me otais vedetty Ocean Crystallis, mutta Meni alas. tää varasto oli aika täynnä. Mieti täällä varastossa pitit. Apa Willow tuli. Ei! Ai niin se ampuu. Niin. Tää Willow on kauhea. Mr. P! Mummo ja nekin saapuu tänne. Sentinel. Oikeesti mitä me tehdään? Sentinelit. Mummo tuli. Mitä muita täällä on? Toivottavasti ei muita. Mut ammuttiin. No normi Piggy. Apa Nordviki tuli melkein mun naamaa. Tuliko se nyt jo tänne? Hui! Dogi on tuolla Mä katolla. kuolen. Dogi. Otetaan uusi, mutta on hädässä. Siirretään Dogi vähän, koska se vaan liikkuu. Siirretään Ai niin, Dogi. pitääkö Dogille tehdä reittiä? En mä tiedä mitä sitä tehdä, koska se vaan on paikallaan. Se on ihan nuubi. Se voi jotain heilua vähän. Se vaan, jos se näkee tyyliin, pistää se tohon. Kato mitä muuta NPC:tä on. Mä lensin niin. Joo. Nyt se Swarm.
Nyt selvitään niin pitkään kuin osataan. Ja siis äsken yritettiin jotain taidettiin tätä Oceancrystaa. Mä en jaksa aina mennä tonne alas. Okei, tonne ei voi eikä mennä. Paitsi se on tosi tricky. Tuleeks ne niinku päin? Ei! Oikeastaan olisi ollut niin hauskaa Ocean Crystallilla. Niin. Me voidaan seuraavassa vaivastata. Meillä siis oli joku Nubi Passki ja me ei mitenkään saatu siitä, se ei toiminut. No Paara, please ammu mua. Tää on hirvein paikka. Sillä oli joku Sampu. vanhentunut. Mä melkein kuolen apua. Huhui! Oikeastaan mun mieli on kauhea. Nää kaikki Se ampuu mua. Mä siis on nyt täällä. Onks Normipigi jo täällä? On Normipigi. Missä? Alhaalla. Mä hyppäsin niin selkään, mä en kuollut. Mumma tuli sun päälle. Ja pottu. Ei! Pottu. Willow ei, mut se ampuu ja mä kuolen. Joo, mä kuolin. Kuolitko? Koska oikeesti Willow pitää poistaa. Niin pitää. Se on hirveä. Ja se musiikki on tommonen hirveä. No niin. Niin se on mahdotonko siinä? Pitäisikö? No ei lisätä mitään muuta. Vai pitäisikö 1 sentinel sen sijaan? Joo. Oispa täällä prototype. Ai niin mulla on prototype, voidaan pistää. Niin, oispa tää mun meini, mut kun ei oo. Me siis ei pitää friendly. Oota, mä pistän tän, että always active, joo. Ja mä laitan myös color changing noihin kaikki. Mausin, pistänkö mausin, joo. Se on turha. Eikö se tee mitään? Se ei liiku. Okei. Miksi ne on tässä, kun ne vaan on paikallaan? Let's go. No haluan nähdä, kun ne hyppää alas, se tulee. Ne kaikki vaan hyppää. Doggy! Doggy! Missä? Täällä Crew nukkumishuoneen lähellä. Se on tossa. Mä vaan uin täällä. Nyt Täällä ei oo muutettu naamaa, niin täällä on tää nuubinaama. Nyt kannattaisi olla... Pattu on ovella ehkä. Ei me päästä. Ei se prototype tulee! No nopea. Se hyppää alas sun Ei! Nää tuli portaikosta! Ei doggy! Mihin me edes voidaan mennä? Yritetään takas sisään. Hui! Normipiki! Hui! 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 Mä kuolin. Siis tässä on ihan liikaa pikejä, mutta okei. Yritetään nyt, vedetään täysin. Joo. Mä en edes aio mennä tonne. Mä en mene ulos. Hirveä, ne on jo nyt niinku päällä. Mä menen sinne varastoon, mutta ne tulee hyvin. Mäki. Ei tää joku safe spot. Äkkiä. Ei mä kuole. Apua! Mikä se tulee tänne jo? Mitä tässä edes voi tehdä? Okei. Mulla on kai hetki. Ehkä. Joo. Ei mä putosi. Oh my god. Mä oon ihan kuollut. No jo täällä. Ei oo. No, ai niin ne jää tohon päälle. Mä en halua kuolla seinän läpi. Onks ne päällä? Tuu alas sieltä, niin sitten ne tulee tänne alas. No on tuo latti. Ei. Missä sä oot? Mä oon täällä. Ei, avasko ne ton oven jo? Joo. Miksi me mentiin tänne? Nyt ne tulee tänne, kun niin pitää. Mä menen tänne. Mä en uskalla. Miten nää chamberit? Mut kun tää on helpommin päästä täältä pois, jos Ei on ne liikaa tuu. pikejä. Apua! Normipigi! Ai ei tuu. Normipigi tulee tänne! Ei! Miten se edes pääs? Prototype pääs tänne, mitä? Temun laatu on paras laatu. 3 sentineliä. Sentinel-siskokset on täällä. Ja ne vaihtaa väriä tolleen kaikki samaan aikaan. Onkohan täällä jo tokapiki? Missä ne loput on? Ne ei Missä? varmaan löytänyt. Ei.
Mummo oli jo matkaa sinne, mä lähdin täältä. Pääsitkö sä pois? Joo, mä oon täällä nukkumishuoneella. Onks tänne tulos ketään? Mummo, mut ei muit. No. No peruna on nyt mun perässä. Niin perunakin ampuu. Okei, mä teen Mummo ei tuukaan sinne. Täällä on batchi. Badge. Onks se... Uskaltaaks täältä lähteä? No, mä lähdin. Ehkä mä menen. Apua tää Normpiki saa mut kiittää meississä. Oh my god, tänne tuli kaikki tänne Niin, koska mä alakertaan. menin kafeteriaan. Menen ylös. Joo, mä oon jo keskellä. Menikö kannelle? Torture tuli. Tuliko? Onks ne sun perässä? Ah. Uskallaanko me tulla pois istumishuoneesta? Joo. Ne tuli joku sun perään. Ei. Ei tässä oo kaikki. Ei niin, batchi on tuolla portaikossa, se on mun perässä. Nyt Mä- batchi tulee sun perään. No vähän niinku jo. Normipigi ei. No batchi voi tulla, Normipigi on mun perässä. Noi moneti oli jäänyt tonne alas. Oikeesti Badge ja Sentinel. Mä oon Pigin kaa. Hyi. Apua. Täällä on Ne sit tulee. Pigi. Kaikki tulee. Pikku. Ei! Voiks tässä johtaa edes tehdä mitään? Älä sulje tota. Ne on kaikki mun perässä. Paitsi Normipigi. Onks nää muut jossain? Oh my god. Jotkut on jäänyt johonkin alas jumiin. No niin. Normpiki. Yksi sentinel Ne ainakin. joukkoon on. Yksi sentinel. Apua! Sentinel ja Mr. P ja uusi Normipigi. Onks 2 Normipigiä. Mä menen alas. Hui! En mä nähnyt tota Mr. P:tä. Ei tässä oikein voi selvitä. Olisiko tää isompi? Niin, oispa meillä... Tehdään ensi laivassa, kun se on isompi, niin siinä sormi. No niin, ne tulee. No ei heti alas. Se on niin ihanaa ottaa No se. ihan kun toi Mr. P jäi tonne jumiin. Mut ei mennä ylös heti, koska... Tähän ei mennä turvaan, koska sinne jää hyppiin ton päälle. Mut oliks tuossa äsken 2 normipikiä? Oli, sitten toinen tuli just. Joo, ennen kuin loppupeli. Okei, mä menen tänne tuoleihin. En mene todellakaan siinä tuoleihin. Miksi täällä on jotain kirjahyllyä? Siellä oikeesti oli meikkipöydä. Ei ne tule. Sort konsole. Toi on auki, jotkut on jo täällä. Onko? On. Ei mikki! Mä en edes huomannut, toi oli jo auki. Se oli prototype ainakin, koska kuullaan. Kukaan eka tänne tuli jo. Prototype. Ei sentinelit. Sentinel iskokset OMG. Entä sit? Mitä toi tekee toi yksi? Piki! Mummo tulee. Ei. Mummo tuli. Tää on ihan kauhea. En mä edes uskalla lähteä. Ei lähetä. Odotetaan, että nää tulee lisää. Mä lähdin. Onks Mä menen kattoo enemmän muitakin. Ei mä en uskalla kun... Okei, mä lähden myös. Pottu. Mä pelottaa peruna. Apua, mä jään jumiin sitten. Peruna on täällä myös. Hyvä. Se tuli aina niin jes, kiva. Kiva. Ja tää dogi. Hui. Memory. En mä nähnyt tota. Memory. Mutta on silti hassu. Memory oli. Tää laiva on ihan mini. Mä menen taas tonne. Eiku en mä jaksa. Mä menen tänne kafeterian puolelle. Mä menen hupsuun piiloon tänne jääkaapin taakse. No. Ei, ne on jo tossa sitting roomissa. Apua, peruna johtaa näemmä. Pigi on nopeampi kuin kukaan näistä. Tosta En mä ei tiedä uskalla peruna. mennä. En tiedä perunasta. Peruna vähän harhailee.
Vadu. Apua! Hui. Hirveä. Ei me Toi on ihan kauhea. toi on lagas hetken kun toi. Mä vihaan sentinelejä. Mä oon vieläkin kofeteria. Normi pigi. Mummeliini. Miksi tää on näin niinkö pieni? Tässä voi hyppää ja asua kattoo. Hui! No toi pigi tuli mun perään. Miksi se aina mun perään? Tuolla oli vähän hahmoja. Aina matsina kun se... Ei todellakaan tänne. Mitä sentilä tulee takakannelta? Ui, onks kafeteria turvallinen? Mr. P tuli sinne. Tuliko? Joo. Ihan nuuvimisteri. Herra P. Kukaan ei kierrä. Onks kukaan muu alhaalla? En mä tiedä. Miksi toi sentinä tuli ovesta tai tuolta? Entä Piki, onko se jo siellä? Se on kaikki ylhäällä. Olkoon paitsi Mr. P vai tuleeko se? Se on, joo se tuli ylös. Voinko me mennä portaita? Joo, Voinko mäkin tulla ylös? joo. Mr. P tulee, ei kun ei tulekaan. Kato jos ne tulee. Mä en Ei halua tuu, kuulla. ketään ei Mä tule. vihaan... Joo, hyvä. Hui! Kopio. Miksi mä hui? Oikeesti, ei toi emäs osunut. Mä menen heti ylös. Joo. Minä on niin nopea. Mä kuolen kohta. Niin nopea. Mä olisin halunnut Ocean Crystallia. Mäkin se olisi niin cool. Tässä ontorikaan niin pieni. Niin. Ja vanhentunut. No ei tää tavallaan vanhentunut, mutta tää on niinku 3. On tullut 2 laivaa tämän jälkeen, niin ei tää nyt oo uusin kappale. Miksi Mr. P meni alas, kun ei siellä edes oo kukaan? No nuuvi kävelee tangentin suuntaan. Piki tulee. Nyt se hyppää. Piggy! Miksi mä menin bridgeen? Ei ne tuu, paitsi pottu. Tuleeks pottaa? Potta! Ei! Mä pääsin. Mä haluan, että näitä syntyy paljon. Niin mäkin, mä en halua kuolla. Tuleeko kohta toinen piki? Varmaan. Kopio. Dogi vaan seisoo alhaalla. Kuoliko se? Se oli kopio. Prototype on tuolla. Apua pottu. Pottu corner-kämppää. Milloin syntyi jo toinen? Otettiinko me bot? Svanen. Ei, memory tuli. Smemori. Smemori. Mä yritän tiputtaa näitä pitejä alas. Ei ne tippuu. Soinu! Mitä? Mä hyppäsin tosta ja toi piki muka sai, mut mä olin tuolla tuolla ja se otti mut tosta. Nyt katsotaan miten nää osaa. Nää saa tosi hyvin. Wow. Mä en jaksa olla ylhäällä. Tää on niin huono laiva tätä vaan. Niin ei tällaista ole tilaa juosta. Mä menen alas. Eiku, ehkä mä oon vaan tällä kerroksella. Meneekö sä ylös taas vai? On kesti. Joo. Täällä on eniten tilaa ehkä. Ehkäpä. Tai sit tuolla ylhäällä. Pyöritään ympyrää sohvien seassa. Mä olisin halunnut Ocean Crystallia, kun siellä olisi voinut Atriumissa. No niin, ja siellä oli niin monta kerrosta. Niin, se olisi vähän niinku Nois Titanic. hajaantunut. Tää on niin tylsä laiva.
Mutta tää jotenkin tuntuu vähän vanhalta, vaikka takosta ei oo niinku uusin. Miksi näin osaa? Tää ei oo uusin. Hui! Mutta tää ei oo uusin, niin tää tuntuu vähän vanhalle. Koska tää oli niinkin viime vuonna tää laiva. Mitä nää jotkut tekee? Ei, Piggy! Doki Woo, onks nää mun perässä kaikki? Jotkut. Mulla on 4 perässä. Tää on niin tylsä laiva. Tää on niin hyvä, kun Mr. P räjäyttelee itteensä. Oisin halunnut Ocean Crystal. Sama. Okei, mä oon nyt ylhäällä. Okei, tää on silti ihan kiva laiva. Hui! Okei, alhaalla katsotaan kuinka nopeasti ne pääsee tänne. Ei ne edes tuu. Ei niin. En kai mä kuole. Tuolas. Mr. P. Eiks ne oo vieläkään avannut? Ei. Aa. Tuleeks ne ei edes osaa? Ne menee siihen yläpuolelle. Ei! Eiks nää osaa? Mä ei osaa. Noobit. Okei, jos mä oon tässä, niin tuleekohan ne, pääseeköhän ne tänne? Apua, ne heti alkoi etsiä reittiä. Mä alkoi heti reitittämään. Mitä toi pipse tai säätää tuolla? Kato kun nää pausee. Pitäisikö olla täällä? Ne kaikki vaan lopettaa. Haaste ollaan alakerroksessa nyt. Kato, nää ei tiiä. Mä ei tiedä mihin mennä. Me ollaan vedetty tätä 21 minsaa jo. Mut ei haittaa, mä haluan joku hyvän yritykseen. Hui! Piggy! Piggy tuli tänne. Piggy tietää. Mitä vitsiä. Jos menen tähän, niin kuka saa mut ekaa? Onks ne vieläkin sun perässä, paitsi normipiki? Tää on niin nuvi tää prototype. Missä sä oot? Tässä. Se kaatuu. Apua, se tulee. Niin se nyt lähtee. Apua, Piggy. Niin. Mihin aina lähtee ylös? Noobit. Mennään nyt tänne moottorihuoneeseen. Kuka tulee eka, niin voittaa palkinnon. Kuka on nopein Piggy? Proto. 3 Ja nopeinta. prototype. 3 nopeinta on Ykkösellä oli Prototype, prototype. sit Sentinel. Lasketaan kaikki Sentinelit yhteen ja sit Mummo. Okei, mummo. Vähän yllättää, mutta okei. Niin se jotenkin osas liikkua tällä erää. Mä en yhtään tiedä. Täällä on nää loput. Äkä. Jäät. Uskallaks mä tulla? Uskalla. Tuolla on Raise! Ei! Piggy! Tule Mä mä kuolin. Tuolla oli liikaa pigejä ja... Hypätään tähän tämmönen tricks. Tämmönen trick. Menee se Okei. No siinä oli äitti vai oliko? Mummo. Ei ollut. Mummo oli kellarissa. Ai ja sitten tää on nyt vika, koska... Joo, mä en jaksa tätä moppia. Tää on tylsä. Jos mä oon paikalla, niin katsotaan kuka eka löytää mut. Ei tää tällaista loppumatsia, vaan tehdään joku tällainen nurkka. Mä menen sinne jääkaapin taakse, mä haluan nähdä tietää. Varmaan menee bridgeen hyppiin. No niin, poika. Okei, jos mä menen tän ihmeen ruokajutun taakse. Ne on jo tulossa. No täällä. Okei, jääkaapin taakse. Miksi ne menee pois? Ne menee hyppimään.
Ne menee hyppimään bridgeen. Mennään takaa. Tulkaa. Piggy on Bobissa. Apua. Mä haluun hypätä Bobiin. Miksi ne lähtee? Ai niin me päästä. Apua. Se ei Miksi tuu. Piggy on Bobissa? Tuu. Tulkaa. Miksi sieltä tuu? Piggy tippuu laidan yli. Apua, syntyyköhän nyt niitä miljoonaa? Ei varmaan synny. Niin miljoonaa Piggy. Ei niin kuitenkin syntyy vaan yksi. Tää oli kopio. Piggy taas tippui tonne. Näitä on aika paljon. Hui! Apua, mä kuolen. Mä jotenkin pääsin ihan liian lähelle. Lähipossu. Tää lähellä.